Ei saa nauraa liian kovaa ääneen, kun naapurit muuten voi häirintyä. Ihmiset nukkuu. Minä en, koska mä olen luovuuden virassani ja olen nauttinut elämästä, vaikka onkin yö. Niin silti mä oon kuunnellut mun ihania lauluja, nauttinut mun omasta ihanasta lauluäänestä. Ilman syyllisyyttä, ilman häpeää. Ja tehnyt töitä myös, mutta sekin on ollut hauskaa. Se on ollut hauskampi, se on ollut sydämen työtä. Joo, semmoinen työ on oikeaa työtä, mistä tulee onnellinen olo ja hyvä, hyvinvoiva olo. Ja mikä ei tunnu työltä, se on hyvä työmittari mulle nykyään. Niin kuin vaikka nauraa ihmisten kanssa. Se on tosi hauskaa. Hauskaa. Työtä. Siitä voi saada palkkaakin. Sillä kukaan paikka ei pääsi lisää naurua elämään. Se on oikein semmoista naurua, että voi nauraa sydämen pohjalta. Kotateltassa silloin ei naapuritkaan häirin metsässä. Nähdään siellä, nauretaan, lauletaan tai ollaan tai mitä vaan. Joo, en mä nyt naura enempää, mutta voisin nauraa kyllä. Vai pitäisiköhän vähän se? Mulla on tässä nauruinspiraattori mun vieressä, mutta se pysyy anonyyminä. Ei päästä pihaustakaan. Yrittää pysyä ihan hiljaa. Se on semmonen tosi rakastettava näköinen ja ihana. Ja sillä on maailman kaunein hymy ja maailman ihanin nauruääni, mutta harmi, että sä et nyt voi kuulla sitä. Voi harmi. En edes oo pahoillani. Moi moi.